peräkkäin sitten, kun on sellainen hetki, kun ei ole yhtään lontana maassa. Ja sitten on kunnolla kevät. Joo. Ja sitten, niin, keksitään, mitä tehdään tässä puhelun aikana. Miltäs Ossi isästä tuntuu tällä hetkellä? On vähemmän lunta ja sitten on vielä vähemmän lunta ja sitä kissaa ei kuulemma saa heittää minnekään. Sanoi hän, joka tietää nämä taijat, kun se on opiskellut. Juuri näin on asian laita. Jatketaan matka. Ihminen hukkui peräsuohon. Tuolla lukee peräsuo. Ja äsken tuli kevään merkki tuolla tiellä. Kovaa vauhtia meni tuolla noin eräs moottoripyörä. Joskus me olemme olleet tuolla noin tuon aidan toisella puolella koskettelemassa tuota veden pintaa ja muuta. Ja jäätä katselemassa. Ja kävelleet jopa joen päällä joskus kun on ollut lunta. Huuhailuilla, jota on tehty vain kotikäyttöön, joita ei ole näytetty ikinä televisiossa. Tämähän näytetään televisiossa. Ja tässä me olemme katselemassa jokea vähän ylempää. Joo. Ja tuoltakin tulee vettä. Aika kova juttu. Ja aurinkokin vähän näyttää siellä ilmassa. Siellä ei ole ihan, siellä on niin tommonen valoinen. Ja tuonne on, hetkinen. Ai niin joo, sinne on toi pystytetty toi nosturi tuonne noin. Tuonne kauemmaksi sen takia, koska sinne rakennetaan sitä palvelutaloa, jota kävimme katsomassa jo. Talven alkaessa, kun se oli sinne, joo, kaadettu sieltä puut ja muut. Mutta nyt se on sitten alettu rakentamaan sitä. Joo. Näin on asian laita. Jäät ovat vähän liikkuneet. Kumpa jännänä. Tässä on aika tuota laajalti vettä. Kaksi tota kaistaa, kaksi jokea. Ja nyt tulee bussi tärisyttämään meitä tuosta noin. Miltä tämä huuhailu tähän asti on tuntunut? Tämä on tavattoman... Sellainen niin. Mielenkiintoinen asia on tietysti kertomatta, että tämä on pitkä perjantai on tänään ja on pääsiäinen. Ja pitkänä perjantaina me olemme yleensä tehneet kevään ensimmäisen huuhailun ja nyt teemme taas pääsiäisenä pitkänä perjantaina sen. Joo. Tuolla ei muuten voi pääsiäispupujakin. Moottorivene joutuisi puihin tuolla. Suklaamunia ja pääsiäispupuja ja muita kaikkia munia ja noitia voimme yrittää bongata tässä näin, koska ne liikkuvat näitä näihinkin aikoihin. Työntää jotain pyörää. Tuo ei ole pääsiäispupu, se on ihminen. Ja sitten siinä on tietysti auto. Pysähdy! Tässä on, tässä näette miten kokkisouta tehdään. Tämä on ulkokokkisoun kuvauspaikka. Paitsi että se on nyt vähän erinäköinen nykyisin. Täytyy sanoa, että se on vähän erinäköinen nykyisin. No niin, nyt me olemme sitten tulleet takaisin tuota kotiin. Tai siis olemme kotiin päin menossa. Olemme kotiovella. Viimeiset kommentit. Seuraava puuhailu ei olekaan pääsiäisen aikana. Tai siis se huuhailu, joka tehdään pääsiäisen aikana, on sitten ihan sellainen, jolla ei ole kameran mukana. Seuraava huuhailu tehdään sitten, kun on vähän vähemmän lunta, vielä vähemmän lunta. Eikä niin paljon noitia eikä jäniksiä lentämässä. Niin. Ja siis toivottavasti olette huomanneet, että täällä on siis tiet vähän sulja. Joo. Ja nyt miltä isästä tuntui tämä? No onhan se hieno. Me näimme paljon mahtavaa luonnonvoimaa tuolla, kuten lunta ja jalanjälkiä ja... Niinpä. Sitten muistimme kaikenlaisia.